Miro ja Pas. Menisin serveri kuole. Pitu pandit keittiössä. Ja Miro ikkuna koko. Ihan oikeesti. Mulla on drone mei takan, jos joku haluu. Mä kato serveriportin. Banditti voi sit olla hisseen portaali. Hisseen vika. Se ainakin mua ampu. Hisseen oikee puoli. No! Oho, no! No! Osoja! Kamera mun ruumiili on. En mä vittu jaksaa oikeesti. Joo, pronto, joo. Tää sieltä. Puskee, noin. A. Oikee. Aalla. Sille defu. Sille defu. En vittu, se on BB. Se on BB, en piikkaa. Vapautte. Hyvästi Mira. Vapautte. Jaha. Tässä. Mä laisit oikealta. Nelo tai vasemmalta. Eteenpäin. Ei, ei tätä. Se on hyvä. Se on hyvä. Onko? Mä en jässä niin itseään. Älä vaan kuolee se sit. Jaa. Noin. Ei. Nois. Tällä liian nopea tyyppi. Justi on sanonut nyt. Ihan levy se pankki, se keittiös. One drop kitchen has one drop motto. One drop in motto. He knows, he knows, he knows, he knows. Best the last one. He might be on right. He's your nitro. No. Vera, what's up to you? Jää se tulee. Mas. Mäsi suunnassa. Ei, molemmat länteet. Kaks topitteet länteet. Ai hyvä. Kaks länteet, kaksi länteet. Oh god. Oisko mittan? PP oli siellä ja... Siellä on vielä saatu yksi kilpi. Minkä auto oikeelle siitä. Joo. PP tää. Tämmöstä pingaa. Aa, se dropshottas. No, se on lovee. Voidaan myös vielä jotakin tässä. Numerassa. Ottaa tuolla. Niin, nice. Oliko se Ace? Mä oon pysyä sitten jättämään se. Mitä siis tänne? Ruuti, kippa sieltä pörssissä. Kiitos, puhuta. Elo. Mokki ja PR1 HP. Jii. B pitäis olla nyt yhden. Ja B perällä on vieläkin downs. Yes. Yes. Down. Yksi downs, joo. Ota tuo keittiö. Käytä vähän. Siinä on hallway. Good job. Get out of the way. Go, no. Couple. Tänään on. Tää on hoidata. Pyssä saku. Oh. Tääks oikeesti plänittyy se siihen? Joo. What is down? Go back and tai chill. Yes. Jääkäri tulee täältä varmaan. Pommi
Ove päällä toinen. Siellä olis drone. Jaada. Mulla on siinä vielä kleikkake. Ylhäällä. Ylhäällä.